Moi, olen Tuomo Liljenbeck. Kampanjan kärkiteemat ovat ympäristö, tiede ja talous. Tieteen avulla me pystytään luomaan ympäristön kannalta parhaita ratkaisuja, jotka saavat myös meidän talouden kasvamaan. Hyvän tutkimusrahoituksen kautta me pystytään saamaan Suomeen osaajia, jotka mahdollistavat sitten myös näiden korkean teknologian ratkaisujen tekemisen. Uusiutuvassa energiassa me voidaan tehdä tehokkaampia aurinkokennoja yhä halvemmalla hinnalla kuin panostettu tuotekehitykseen, tuulivoimaa rakentaa ja sitä kautta vähentää fossiilisten päästöjä. Meidän täytyy huomioida ympäristön taloudessa paremmin, eli laittaa todellinen hintalappu kaikelle toiminnalle, miten se kuormittaa luontoa. Jos me lopetetaan fossiilisten tukeminen ja huomioidaan siinä kaikki terveysvaikutukset, ilmastovaikutukset, niin yhtäkkiä meillä käykin niin, että uusiutuvat on selkeästi halvin ilman mitään tukia. Jotkut väittää, että vihreys tulee kalliiksi, mutta kallista se oikeasti on vasta, kun ei huomioida, että miten ympäristö vaikuttaa meidän kaikkeen elämään. Jos hahmottaa kokonaiskuvan, niin silloin ymmärtää, että vihreät ratkaisut on oikeasti ne halvimmat pidemmän päälle. Ympäristön kuormittaminen on lainaa, jota on todella kallista sit maksaa takaisin. Ja osittain se ei ole aina edes mahdollistakaan maksaa takaisin. Me katson tulevaisuuteen kyllä vahvasti ja mun mielestä muutenkin meidän kaikkien täytyisi katsoa tulevaisuuteen eikä pelätä muutoksia. Maailma muuttuu, hyödynnetään kaikki ne mahdollisuudet, mitä se tarjoaa. Käytetään sitä valtavaa tietomäärää, mikä meillä on. Tehdään siitä yhdessä maailmasta parempi paikka. Nyt tuli vähän semmoinen kohta. Otetaan vielä uudestaan.